Eli kuka olet ja mikä on sun suhde yrittäjyyteen? Minun nimi on Kai Hämäläinen. Olen ammatiltani teollinen muotoilija. Vuodesta 2008 lähtien työskennellyt oikeastaan palvelumuotoilun parissa ihan kokonaisvaltaisesti ja noin vuoden ajan sitten muotoiluyrittäjänä. Ja palvelumuotoilu edellä mennään ja olen lähtenyt tämmöisellä yhden miehen toiminimellä liikkeelle, mutta tarkoitus on, että tästä kasvaa sitten semmoinen muutaman ihmisen osakeyhtiöpohjainen suunnittelutoimisto, joka muuttaa tätä meidän suomalaisten arkea sujuvammaksi ja paremmaksi. Miten sä oot alkanut mieltämään itseäsi yrittäjänä? Kaikki alkoi jo oikeastaan opiskeluvuosina. Eli opiskelin teollista muotoilua Kymenlaakson ammattikorkeakoulussa. Ja meillä kävi muotoilutoimistoyrittäjiä pitämässä osan tunneista ja kertomassa tuommoista toiminnastaan. Ja meitä oli silloin semmoinen tietty porukka siinä, jotka keskenään mietittiin, että noi on kovia tyyppejä, noi muotoiluyrittäjät, että ne oli meidän sankareita siinä vaiheessa. Ja se jäi sitten kytemään ehkä vuosikausiksi se ajatus, että jonain päivänä minullakin on oma muotoilutoimisto ja teen omia töitä oman yrityksen kautta. Toki sitten sattumallakin on paljon merkitystä, että opiskeluaikana hankittu työharjoittelupaikka oli myöskin sitten valmistumisen jälkeen ensimmäinen oma työpaikka ja kiinnostus muotoilututkimusta kohtaan vei sitten vähän eri suuntaan siinä vaiheessa, että hankin erikoistumisopintoja ja sitten löysin itseni tutkijan paikasta, joka tavallaan sitten myöskin johti tähän yrittäjyyteen. Että se vaikutti toki sitten taas siihen omaan erikoisosaamiseen ja muuhun, mutta siis pitkä prosessihan tässä on taustalla. Joo, eli ei ole välttämättä ollut ihan suora polku. Ei, mutta se yrittäjyys on ollut siellä taustalla ja sitten taas niin kuin ehkä joidenkin kollegojen semmoinen varoittava esimerkki myöskin, että suoraan koulun penkiltä yrittäjäksi, niin siinä tietysti sen oman erikoisosaamisen hakeminen ja se erottuminen ja muu, niin se vaatii vielä enemmän töitä siinä vaiheessa, että kun suoraan työelämään ja yrittäjäksi, niin onhan se aikamoinen. Että moni tietysti on tehnyt muotoilijan töitä ja ottanut sitä projektivastuuta ja pikkuhiljaa niin kuin kypsynyt siihen, että vetää itse muotoilutöitä alusta loppuun ja sitä kautta yrittäjäksi, mutta ei meillä niin kuin varmaan kellään ollut se ajatus, että ihan suoraan koulun penkiltä, että jonkun kokemuksen kautta siihen sitten mennään kuitenkin. Joo. No miten sulle on lähtenyt nämä asiakkaat löytymään? Mitä kautta olet saanut asiakkaita ja kenelle teet sitä työtä? Näin alkuvaiheessa niin vanhoilla työsuhteilla, vanhoilla työnantajilla, aiempien vuosien verkostoitumisilla on valtava merkitys tässä. Mutta toki sitten ihan uusiakin löytyy. Mutta se, että mitä on tehnyt aikaisemmin, niin kyllä se auttaa ja vaikuttaa tässä alkuvaiheessa todella paljon. Että kuinka olet tehnyt itseäsi tunnetuksi ja ollut mukana erilaisissa tilaisuuksissa ja tapahtumissa ja rohkeasti esitellyt itseäsi, niin se niin kuin kantaa hedelmää tässä vaiheessa. Eli tavallaan semmoinen yrittäjämäinen käyttäytyminen ei ole yhtään haitaksi, vaikka ei olisikaan yrittäjä. Että sellaista kannattaa ihan jokaisen miettiä, että millä tavoin verkostoituu ja tekee itseään tunnetuksi ja tuo omaa osaamistaan esille. Onko ne jo sieltä niin kuin kouluajan projekteista vai sitten opiskeluajan jälkeisistä vai osaatko kertoa jotain esimerkkiä? No ehkä kaikkein vanhimmat sellaiset niin kuin tuttavuudet ja muut niin poikii jo ihan sieltä opiskeluajoilta. Et sitten toki ihan tällaista kannustusta ja muuta sparrausta ja keskustelua on toki käynyt lukuisten ihmisten kanssa. Mutta sanotaanko näin, että semmoinen niin kuin se mitä on tehnyt viimeiset 5-6 vuotta, niin auttaa tässä yrittäjyydessä kyllä nyt aika vahvasti eteenpäin. Joo. No hei, miten sitten muuten kumppanit, minkälainen verkosto sulla on tavallaan, että onko sulla paljon muita toimijoita, kenen kanssa teet yhdessä vai onko selkeästi että asiakkaat erikseen? Tässä jo puhuttiin siis näistä verkostoista. Lähtökohtaisesti pyrin siihen, että verkostomaisesti teen paljon asioita, varsinkin liike-elämän puolella. Eli
muotoiluosaamiselle on erilaisia tarpeita myöskin sillä tavalla, että esimerkiksi verkkopalvelujen suunnittelija saattaa pyytää palvelumuotoilijan mukaan jonkun projektin aloitukseen, jossa määritellään ne palvelutarpeet, saadaan ikään kuin raamit sille työlle ja sitten hän tekee sen varsinaisen toteutuksen sitten itse. Tai sitten minä palvelumuotoilijana saan selville tiettyjä asioita, joihin sitten tarvitaan niitä toteuttajia muualta. Verkkopalvelusuunnittelija, myymäläsuunnittelija, sisustussuunnittelija, jopa vaatesuunnittelijoita voidaan tarvita, että jos meidän yksi oivallus on se, että henkilökunnan tunnistettavuus on heikkoa tietyssä ympäristössä, niin tehdään sitten sille asialle jotakin. Eli ne käytännön ratkaisut sitten, mitä saadaan, niin siinä tarvitaan sitten verkostoa ympärille. Palvelumuotoilijan rooli on semmoinen konseptoija ja vähän tutkijatyyppi. Ja siinä tietysti minun oma henkilötaustani vaikuttaa, että olen profiloitunut vielä enemmän tämmöisiin tuotekehitys- ja palvelukehityshankkeiden sinne alkupäähän. Sellaiseksi ymmärtäjäksi ja tulkiksi, joka kertoo muille, että mitä ihmiset haluaa. Että se sellaisten piilevien palvelutarpeiden esiin saaminenhan on yksi semmoinen ihan suola, mihin ei niin kuin suorilla kyselyillä saa vastauksia, että ne pitää osata niin kuin ymmärtää ja sieltä merkitysten kautta tulkita ja laittaa näkyville. Se on sitä palvelumuotoilijan tutkimusosaamista. Niin, eli yksi osaaminen siinä verkostosta, yksi tärkeä asia on siis toi, että osaa niin kuin kiteyttää, että mikä se mun rooli tässä just voisi olla. Kyllä, ja tavallaan sitten se, että se myöskin tuo sitten niin kuin semmoista osumatarkkuutta ja mielekkyyttä sitten muiden tekemisiin ja semmoista syvempää ymmärrystä. Ja sitten tulee se oivallus, että tässä on saavutettu jotain, mitä muilla ei vielä ole. Ja se voidaan kytkeä sitten sinne liiketoiminnan suunnitteluun ja semmoiseen niin kuin päätöksentekoon, että mihin suuntaan jotain asiaa ollaan viemässä. Joo. Eli palvelumuotoilukonseptithan on myöskin semmoisia näkymiä yritysten tulevaisuuteen, että mitä voisi olla, mitä eri vaihtoehtoja voisi olla. Joo. Joo. No sitten näihin tällaisiin käytännöllisiin asioihin, että kun olet sit lähtenyt erilaisiin projekteihin mukaan ja alkanut myydä ikään kuin tätä omaa osaamistasi palikkana näissä verkostoissa ja eri asiakkaille, niin millä perusteella, miten sä hinnoittelet? Miten sä oot alkanut määrittelemään, että minkä arvosta se sun työ on? No, sanotaanko näin, että perinteisestihän kun vaikka liiketoimintasuunnitelmaa lähdetään kirjoittamaan, niin se ajattelu on siinä aika semmoista tuotekeskeistä, että joku maksaa niin ja niin paljon ja niin ja niin paljon. Mutta esimerkiksi yksin itsekseen aloittelevan yrittäjän kannattaa miettiä myöskin sitä hänen ihan omaa arkeensa ja sitä, että kuinka paljon joutuu tekemään semmoista myyntityötä ja käymään puhumassa erilaisissa firmoissa ja tilaisuuksissa ja tuoda itseään esille. Eli yksi tapa lähteä miettimään sitä on vaikka se, että todellisuudessa se raha, jonka tienaa, niin se pitää suurin piirtein 2-3 päivässä per viikko ansaita. Ehkä se 2 päivää on semmoinen realistinen. Ja 3 päivää viikossa menee siihen markkinointiin ja erilaisiin valmistautumisiin ja erilaisten asioiden työstämiseen ja ihan yrittäjärutiineihin. Ja sitten se, että kuinka paljon on hintaa yhdellä työpajalla vaikka jossakin yrityksessä, niin sehän sitten kannattaa katsoa ihan asiakaskohtaisesti ja joillakin voi olla ihan selvät sävelet, että he ostaa tiettyyn hintaan asiantuntijapalveluita ja se on aina sama hinta ja jos se on ok, niin sillä mennään sitten. Mutta tavallaan se yrittäjän arki koostuu niin paljon muustakin kuin siitä, että paljon joku yksittäinen tuote maksaa, että tämmöisen luovan alan yrittäjän tavallaan sen liiketoiminnan rakentaminen, niin se on aika paljon eri asia kuin vaikka jonkun parturiliikkeen perustaminen, jossa meillä on tietyt kiinteät kulut ja sitten katsotaan, että kuinka monta asiakasta pitäisi tunnissa tulla ja mikä se päivätavoite on ja muu, niin tässä se arki on niin erilaista, että sitä ei pysty ajattelemaan samalla tavalla. Ja esimerkiksi minäkin olen liiketoimintasuunnitelmaan kirjoittanut sen ihan rehellisesti auki, että on paljon asioita, mitä en pysty vielä tässä vaiheessa niin kuin tietämään, että se on ihan pelkkää olettamista ja tavallaan myöskin semmoisen niin kuin muotoiluhengen vastaista, että vasta sitten se todellinen arki kertoo meille sen totuuden, että millaista se on. Ja
kyllä se on hyväksytty sitten siellä toisessakin päässä, että olen starttirahoja ja muita saanut kyllä siitä huolimatta, että jotkut asiat vasta selviää sen asiakastuntuman kautta ja niiden todellisten tilanteiden kautta. No miten nyt, kun sä oot jo jonkun aikaa toiminut, niin onko niihin löytynyt vastauksia? Tai onko se kuva selkeytynyt, että mihin kaikkea sitä kulua menee tässä reilussa vuodessa? No pikkuhiljaa, että nyt ainakin tietää sen, että mihin osaa varautua ja minkälaisia tilanteita voi tulla vastaan. Että kyllä siinä tämän niin kuin ensimmäisen vuoden aikana niin aika paljon sellaisia yllättäviä tilanteita tulee, että jaha, miten minä nyt tästä selviän ja miten minä tästä selviän, mutta sitten taas niin kuin, nyt tietää jatkossa varautua enemmän. Ja tavallaan sitten kun se kaikki stressi ja muu pikkuhiljaa helpottaa, niin pystyy vielä enemmän keskittyä niihin sisältöihin ja olemaan niin kuin vielä parempi kuin se, mitä tekee ja miten hyvin on läsnä niissä tilanteissa asiakkaiden kanssa ja keskittyy ihan täysillä niihin tilanteisiin, niin totta kai se pientä harjoittelua vaatii. Joo. No miten sitten, kun olet lähtenyt sopimuksia tekemään, minkälaisia sopimuksia sä teet tai onko niissä jotain sellaista huomioitavaa, mitä kannattaisi vinkata tai mikä on sulle ollut tärkeää? No sanoisin näin, että hyvät tarjoukset niin, että asiakas ne ymmärtää ja kirjoitetaan asiat auki yksiselitteisesti. Tavallaan hyvä tarjous on myöskin semmoinen eräänlainen projektisuunnitelma, että näin tehdään ja näin edetään ja kumpikin osapuoli ymmärtää, että mitä tapahtuu ja missä järjestyksessä ja mitä se maksaa. Sitten yleensä salassapitosopimukset tulee sieltä asiakkaan puolelta, joihin meitä muotoilijoita on paljon niin kuin koulutettu ja myöskin sitten sopimaan näistä tekijänoikeusasioista ja muista, että mitä niin kuin työpajoilla saadaan aikaan, niin se kaikki on sitten asiakkaan aineistoa ja riippumatta siitä, kuka sen luo sen ikään kuin sen lopullisen muodon. Ja näistä on hyvä sopia etukäteen. Mutta tämmöiset juridiset sopimukset, tekijänoikeussopimukset ja hyödyntämisoikeudet, niin ne yleensä katsotaan tapauskohtaisemmin sitten. Mutta niin kun yrittäjän vastuu on tehdä se hyvä tarjousasiakirja, joka on niin yksiselitteinen, että siitä ei jää sitten ihmeteltävää kummallekaan osapuolelle. Se on aika hyvä semmoinen perusta tehdä yhteistyötä. Joo. No miten kun mainitsit tuossa jo aikaisemmin siitä liiketoimintasuunnitelmasta ja siitä, että monet asiat on täydentynyt nyt sitten jatkossa, niin mieläksä, että sulla on joku tällainen ikään kuin oman toiminnan suunnitelma vai miten sä mielät niin kuin tavallaan ne raamit sille sun työlle, että onko sulla tällainen vai? Kovastihan me luovien alojen toimijat aina mennään se työn sisältö edellä ja halutaan hakeutua tietyn tyyppisiin asioihin ja päästä tekemään. Että kyllähän me vähän niin kuin otsikko edellä mennään, mutta toki tässä niin kuin matkan varrella sitten huomaa, että minkälaiset työt ikään kuin jää pois tai muuttuu sellaiseksi talkootyöksi, että niillä ei ole liiketoiminnallista merkitystä. Ja sitten taas, jos tulee kyselyjä, että voitko tulla pitämään koulutuksen tai työpajan, niin kyllähän se asiakas siinä sitten aika paljon myöskin raamittaa sitä sisältöä. Mutta varmasti tässä palvelumuotoilun kentässä niin tulee lähivuosina tapahtumaan semmoista spesialisoitumista ja eriytymistä, että kun tämä ala löytää tiensä eri suuntiin, niin meillä on muutaman vuoden päästä on liikennemuotoilijan ja sairaalamuotoilijan ammatteja ja siihen erikoistuneita yrittäjiä, että varmasti palvelumuotoilijatkin sitten löytää niitä omia paikkojaan, että ne aihepiirit ei sitten niin hirveästi vaihtele, että yhtenä päivänä toista ja toisena toista. Mutta niin kun, ehkä se suunnitelmallisuus näkyy kuitenkin siinä, että löytää ja pystyy hakeutumaan asioihin, joihin on kuitenkin helppo sitten perehtyä ja tarttua niihin, että ei ole ihan sillä hukassa, että mistä ihmeessä tässä on kysymys ja mihin olen taas sotkeutunut. Että siinä mielessä niin kuin se punainen lanka on kyllä löytynyt, vaikka sen
tarkka määrittäminen paperilla voi olla hankalaa. Mutta niin kuin sanoin, niin luovien alojen ihmisillä on vähän taipumusta mennä se työn sisältö edellä ja sitten vasta miettiä, että tienaako tässä jotain vai ei. Niin ja voiko se tulee nyt tuosta mieleen, että voiko sitä määrittää jollain muulla tavalla kuin esimerkiksi nyt tekstinä paperilla? Onko sinulla joku ajatus siitä? No, kyllä pitäisi voida, mutta se, että miten sitten viranomaisten kanssa asioit ja toimit, niin se on sitten asia erikseen. Mutta itseään varten voi varmasti ihan konkreettisesti vaikka pyrkiä hakeutumaan tiettyihin tilanteisiin, missä voisi ikään kuin kuivaharjoitella sitä omaa tekemistään ja katsoa, että miten minä toimisin tässä tilanteessa ja muuta. Mutta se, mitä niin kuin haluan varoittaa, niin semmoinen liika asioiden olettaminen etukäteen ilman semmoista faktapohjaa, niin siinä pitää olla tarkkana. Joo. Kiitos. Kiitos.